Korani-ohjelma on edennyt 38. jaksonsa kaikkiaan 610. Tänään johdantokeskustelua ovat kanssani käymässä edelleen imami Anas Hasar ja professori Jaakko Hämenattila. 38. jakso kuljettaa meidät runoilijoiden suurasta muurahaisten suuraan. Käsitelkäämme ensin tätä runoilijoiden suuran lopuosaa maalikkolukijaa tässä ja kiinnostamaan ainakin rakenteessa se, että kappaleet toistuvat samankaltaisina siinä mielessä, että monet heimot hylkäävät ja kieltävät lähettiläitään tässä perä perää. Mitä tästä haluaisitte todeta, arvoisat asiantuntijat? No se liittyy sellaisia, mitä, mitä niin kuin tutkimuksessa nimitetään profeetta paradigmaksi, että se Koranissa selvästi näkyy, että Koranin profeetat, eli ne, jotka raamatun historiassa on usein muita kuin profeettoja, mutta kuitenkin, jotka sitten islamin kannalta ovat profeettoja, niiden tarinoissa toistuu ikään kuin sama rakenne, että meillä on aina, aina kansa, joka aikaisemmin on, sillä on ollut uskontonsa ja sitten se on ikään kuin, ikään kuin, jollain tavalla harhautunut siitä pois ja sitten suurin osa kansasta, kansasta, on ja lähetetään sitten profeetta, joka varoittaa, häntä ei kuunnella, useimmat kieltäytyvät kuuntelemasta, häntä vaan pilkataan tai vainotaan. Sitten hän esittää uhkauksen, suurin osa ei kuitenkaan tee parannusta. Minkä mm. jälkeen profetta ja pieni joukko uskovia on jotka pelastavat, sanotaan vaikkapa Noa ja hänen perheensä vedenpaisumuksesta. Ja jokin tällainen katastrofi, kuten juuri tuo vedenpaisumus Noan tapauksessa tai huuto, muuten muiden kansojen kohdalla, se tulee ja tuhoaa sitten nämä jälkeen jääneet syntiset. Mä korostaisin sen lisäksi, että, että se samanlaisuus on, on siinä, että he tuovat saman sanovan. Totelkaa Jumalaa, pelätkää Jumalaa ja totelkaa minua, pelätkää Jumalaa ja totelkaa minua. Jokainen heistä, näistä profeetoista, on sanonut sama. Niin, on tunnut sama sanoman. Jumalan pelko, Jumalan hurskauden, kutsu hurskauteen, kutsu uskoon. Jos uskoo samaan Jumalaan, niin se on, se on sama viesti. Mutta ei eli, tuohon eli tämän, menevän perille. Niin, että, että joillakin näistä kansoista niin ei mennyt perille, toisille kansoille meni perille. Niin. Ja sitten mm. siinä ihan alussa näkyy siinä Noan tarinassa harvinaisen selvästi se, että siinä puhutaan siitä, että Noaa syytetään ikään kuin siitä, että vain nämä, nämä alhaiset ihmiset seuraavat, että kun ei, ei, ei yläluokka lähde seuraamaan Noaa, niin, niin ei noa voi olla oikea profeetta. Ja siinä on myöskin sellainen islamin nimenomaan sen profetti Muhammedin varhaisemman toiminnan semmoinen vahva, vahva, sosiaalinen elementti mukana, että perimetiedon mukaan siellä oli hyvin paljon alhaisia joukossa, joukossa profeetan kannattajina. Oli tietysti sitten sieltä perinteisen historiakestuksen mukaan myöskin sieltä yläluokasta yksittäisiä, mutta valtaos oli kuitenkin hyvin tavallisia semmoisia niin alaluokkaisia nyky- tai tuossa luokkaterminologialla ilmaistuna. Ja se sama ajatus näkyy sitten tässä, että se on niin kuin ikään kuin ikään sinne historiaan, että myöskin muilla profeetoilla on ollut sama. Ja kyllä siis, jos ajatellaan esimerkiksi kristillistä kertomusta Jeesuksesta, niin näihin se oli, että ei siinä niin ne kaikki, kaikki Palestinan hienoimmat ihmiset eivät, eivät Jeesusta seuranneet, vaan, vaan kaikenlaiset kalastajat ja muut vastaavat lähtivät häntä seuraamaan. Et kyllä semmoinen, niin kun, mikä osittain niin yhdistääkin näitä kahta uskontoa, on, on, siinä, että se, ne eivät ole sieltä elitistisiä uskontoina, vaan ne lähtee, lähtee siitä, että se, ne puhuttavat hyvin vahvasti tavallista kansaa ja ottavat sen tavallisen ihmisen vahvasti huomioon. Tässähän on lopussa niin tietenkin tämä suara, eli runoilijat itse, niin on mainittu, ää, mainittu ja se, se, heidän mukaan on tämä suora nimetty, niin että jos verrataan profetta runoilijoiden kanssa, niin hän tuo sanoman, jossa on kaikkia hyvyyttä, kun taas runoilijat keksivät asioita ja ää, kuka on se joukko, joka seuraa runoilijoita verrattuna joukkoon, joka seuraa profeettoja. Niin, ja tässä on esimerkki kaikista profeetoista annettu. Ja poikkeuksena on ne uskovat runoilijat, että kaikki runoilijathan eivät ole sellaisia, joiden seuraajat ovat vääryttä, vääryttä, tekeviä, vaan siinä on uskovia heidän, heidän Joo, tuo okay. kohta on aina kiinnostunut, yeah. kun itse kun runoja kirjoittanut, kirjoittanut niin, niin siinähän niin perimetieto kertoo juuri, että se lähtee liikkeelle, liikkeelle siitä, että kun osa näistä pakanaista runoilijoista kirjoitti sitten, niin kuin siinä usein kirjoitti niin kuin Heimon, Heimon, äänitorvina, niin he muun muassa kirjoittivat pilkkarunoja profetta Muhammedista. Ja siitä tuli sitten tämmöinen hyvin runousvastainen pari jaetta. Ja sitten niihin tuli myöhemmin sitten tällainen korjaava jaet, jossa puhutaan, että paitsi niistä, jotka uskovat, joilla viitattiin muun muassa perimintöiden mukaan muun muassa Hassan ibn Thabit nimiseen runoilijoita, joka oli näitä ensimmäisiä sanotaan, uskovia runoilijoita. Ja tämä herätti sitten arabilaisessa kulttuurissa myöhemmin jonkin verran keskustelua runauden Asemasta, että arabit on hyvin vahvasti runoutta rakastava kansa, että arabit ovat vahvemmin kiinni runoudessaan kuin vaikkapa suomalaiset omassaan, että sikäli se ei koskaan sieltä ole vaikuttanut se keskustelu, mutta on käyty teologista keskustelua siitä, että onko runous niin kuin sinänsä paha asia, mutta se on jäänyt kyllä teorian tasolla, että valtaosa, lähisään arabillisessa kulttuurissa on ollut hyvin paljon runoilijoita joita niitä on hyvin mielellään, mielellään luettu ja kuunneltu. Sitten tietysti tutkijan näkökulmasta on tietysti sellainen mielenkiintoinen seikka, että kun tuo sana runoilija, Shair, niin se alun perin tarkoittaa oikeastaan tietävää ihmistä. Ja mitä ilmeisimmin runoudella on, on vähän maagiset yhteytensä. Ja mä en ole itse niin tutkijana laisinkaan vakuuttunut siitä, että tässä oikeastaan puhutaan runoilijoista sanan tässä suomalaisessa merkityksessä, vaan että se vinkin saattaisi tarkoittaa ihmisiä, jotka jinnien inspiroimana tuottavat poettista tekstiä, mutta, onko, onko se ollut mahdollisesti poettista uskonnollista tekstiä, niin se on, se on sitten vähän toinen kysymys, mutta tämä on hyvin auki kysymys. En tutkijanakaan en, en väitä, että asia näin olisi, mutta olen itselleni herännyt, että on tuon, tuon sanan runoilijakäännöstä kohtaan, että se ehkä toppeluukset voi olla, että se on tavallaan vaikka se kaikissa käännöksissä, mitä tunnen, niin toki on käännetty, kun tämä on tämä yleinen, yleinen käsitys, se tarkoittaisi runoilijaa. Hyvä. Etenemme siis äh, muurahaisten suuraan, joka on tässä jaksossa äh, vielä alkamassa. Miten muurahaisten suuraa voisi avata? Joo, taas se alkaa nyt tällä kerralla myös Mooseksen tarinalla lyhyesti osa, osa siitä, mutta siirtyy siirty sitten eh, Solomonille ja Davidille. Eh, ja siinä on Solomonin erikoisuus, että Jumala oli opettanut hänelle eh, eläinten puhetta ja näistä eläimistä. Myös on muurahaiset. Ja tässä on se, mikä erikoinen on, että hän oli kulkemassa sellaisessa laaksussa, jossa on täynnä muurahaisia. Niin yksi muurahainen, ja tässä suomen kielellä valitettavasti se ei näy, mutta suomen, arabiaksi se näy. Se on naaras. Leton. niin, että se on, se on, se on nimenomaan naaras muurahainen. Yhden käskystä kaikki muurahaiset menevät karkkuun. Ja se on, se on, että yksi varoittaja riittää murahaisille, niin se ei tarvitse, että kaikki kaikki sen tekevät. Ja äh, tässä on semmoinen, mitä työläinen, työläinen on sitten, joka varoittaa, ja hän ymmärsi, mistä hän puhui, ja sen takia hän hymyili ja äh, nauraen siitä ja kiitti Jumala. Niin kun, kun se on erikoinen tapahtuma, niin on koko tämä suora nimetty tämän suura muurahaisten äh, suuraksi, niin juuri tämän erikoinen, erikoisen tapahtuman takia mutta paljon enemmän on, on, sitten, jatketaan koko sitten Solomonin tarinalla ja sitten se, se on, se, sitten nähdään tässä, tässä suurassa Harja Linnun rooli, Hudhud -hud arabiaksi, niin, niin on, on, se myös erikoinen rooli, että se toi uutta tietoa, mitä Solomon itse ei tiennyt, vaikka hän on profeetta niin ei, ja, ja hallitsi maailmaa, niin siltä huolimatta niin hän ei pystynyt tietämään ilman, että Harjalintu toi hänelle sen sanovan ja kertoi tästä kuningattarista, joka on Seivan kuningattar. Niin, että se löytyy, löytyy omassa suurassa myöhemmin. Nähdään Sävein tarina, Seivan tarina, mutta tässä on nimenomaan tämän sekä Solomonin ja Seivan kuningattarin tarina on tässä, tässä suuressa. Se on myös kielellä kaunisti kuunneltava, kaunisti luettava ö, ja myös opettavaa samalla. Joo, siinä juuri David ja Salomo on, on, ovat niitä profeettoja, jotka ovat tavallaan tietysti merkityksellisiä. Islamissa ehkä Salomo enemmän, mutta joista kuitenkin Koranissa puhutaan aika harvoin verrattuna Moosekseen ja Abrahamiin. Ja tämä on varmasti nimenomaan niin Salomon kannalta se kaikkein tärkein. Davidhan jää vähän sivuhenkilöksi hänen verrattuna, mutta Salomo ja tuo Saaban kuningattaren episodi on sitten sitten kerrottu tässä hyvin perinpohjaisesti. Siinä on myöskin sitten semmoinen erikoisuus, väärin muista, niin tuon ainoa kerta, kun tuo, tuo niin sanottu aloitusformulaari Basmala Jumalan armeliaan armahtajan nimeen esiintyy Koranin tekstin sisällä, siis sen se esiintyy ennen suuria, siis se on se, millä avataan ikään kuin suuraa, mutta tässä on sitten se kirje, jonka Salomo on kirjoittanut, joka antaa sitten tämän mallin, että kirje, kirjeet alkavat niin kuin ne nykyäänkin alkavat siis, jos puhutaan hurskaista kirjeestä niin kanssa Jumalan armeliaan armahtajan nimeen, joka myöskin perinteisesti esimerkiksi painetaan edelleenkin hyvin moniin kirjoihin, siis kun on joku eh, editoi vaikkapa klassista arabialaista runautta, niin kyllä siinä aika usein painetaan sitten, sitten alkuun tuomismin Laarahan koska se on tapa, että kaikki, kaikki kirjat, kirjat ja työt aloitetaan tällä Basmalalla. Mutta tämä on kuitenkin Koranin tekstin sisällä, se on harvinainen. Ja tässä on se, mä nyt väärin, muistan, että tämä on se ainoa esimerkki, jossa se on Koranin tekstin sisällä. Saaban kuningattaren tarinaa käsitellään myös sillä tavoin, että hänen valtaistuimensa ulkonäköä muutellaan ja niin hänet asetetaan kokeeseen tai testiin. Mikä on tämän episodin merkitys sisällä? Tässä äh, Solomon sekä profettana että kuninkaana, niin näyttää se äh, valta, mikä hänellä on, mitä Jumala on suonut hänelle. Ja siinä mielessä tuodaan koko hänen valtaistuimensa kaikkineen maasta toiseen, kun hän on vielä matkalla. Jemenistä sinne, missä soluman on. Ja tässä se, se kuvaus, että se ehti silman räpäyksessä siirtää Jemenistä Palestiinaan, minne hän oli matkalla. Eli tämä, tämä on yksi ihmeistä. Ja sitten se muu laitetaan sitten erityiseen paikkaan, joka on tehty öö, tästä lasista. Ja se vähän myös yllättää häntä, että hän ei kuvittele, että siinä on selulle sitä vedeksi. Eikä, että, että jotain lasipalatsia, jo, johon on laitettu tämä, niin tämä on myös testi hänelle ja hänen ymmärrykselle. Ja se armeijankielinen vastaus, mitä hän antaa, että onko tämä sinun valtaistumesi, se sanoo, ikään kuin se on. Se ei, se ei sano, se ei ole, koska se, se muista, se on jättänyt sitä Jemeniin, mutta se ei sano, että se ei ole, mutta ikään kuin se on kahden niin, vaiheella. Niin, kahden vaiheella. Mutta, siis, mutta ihan viisalla tavalla myös vastaa, että tunnistaa jotakin, mutta ei, ei kaikki. Ja tämä, tää on myös, se johti häntä sitten uskomaan ja sitten liittymään sitten Solomonin. Mä, mä itse asiassa tuo kohtaus lasipalatsissa. Jos, jos sitä näin voitaisiin nimittää, niin jos, jos Saaban paljastaa säärensä, kun hän niin kun aikoo lähteä kahlaamaan sinne. Nyt Korani ei kerro tästä asiasta sen enempää, mutta myöhemmässä perimetiedossa kerrotaan, että hänellä oli karvaiset sääret. Ja se oli se, mikä sai hänet sitten ikään kuin noloksi, kun hän sitten paljasti karvaiset säärensä siinä. Ja sitä varten sitten kehitettiin maailman ensimmäinen karvanpoistoaine myöhemmän myöhemmin perimetiedon mukaan. Mutta tämä ei todellakaan tämä Koranin tarina, mutta se on sieltä Koranin liepeiltä. Sitä me en ole mennyt mutta johti siihen, että hän avioitui ihan Kiitoksia. Seuraavaksi siis luentana jakso 38. He vastasivat. Uskoisimmeko me sinua, vaikka näemme vain alhaisten seuraavan sinua? Noa sanoi. Miten minä tietäisin, mitä he ovat aiemmin tehneet? Herrani asia on pitää heistä tiliä. Kumpa te vain tietäisitte. En minä aja uskovia pois, minä olen vain selkeä varoittaja. He sanoivat, jos et herkeä, Noa, sinut kivitetään. Noa sanoi, herrani, kansani kieltää minut. Ratkaisen meidän kiistamme ja pelastan minut ja ne uskovat, jotka seuraavat minua. Me pelastimme hänet ja ne, jotka olivat hänen kanssaan täydeksi lastatussa laivassa ja hukutimme kaikki muut. Tässä on merkki, mutta useimmat heistä eivät usko. Herrasi on mahtava, Armelias. Aadilaisetkin kielsivät lähettiläänsä, ja kun heidän veljensä huud sanoi heille: Pelätkää Jumalaa, minä olen teille lähetetty, luotettava lähettiläs. Pelätkää Jumalaa ja totelkaa minua. En minä pyydä teiltä tästä palkkaa. Palkitsemiseni kuuluu maailman herralle. Rakennatteko te joka kukkulalle merkin huviksenne ja teette itsellenne linnoja, jotta saavuttaisitte ikuisuuden? Kun te näytätte voimaanne, teettekö sen tyranneina? Pelätkää Jumalaa ja totelkaa minua. Pelätkää häntä, joka on antanut teille, niin kuin tiedätte, karjaa ja poikia, puutarhoja ja lähteitä. Pelkään teidän puolestanne ankaran päivän rangaistusta. He vastasivat. Meille on yhden tekevää, varoitatko meitä vai et? Samoinhan on ennenkin uhattu. Ei meitä todellisuudessa rangaista. Niin he kielsivät hänet, ja me tuhosimme heidät. Tässä on ihmisille merkki, mutta useimmat heistä eivät usko. Herrasi on mahtava, armelias. Tamurilaiset kielsivät lähettiläänsä, kun heidän veljensä Salih sanoi heille. Pelätkää Jumalaa minä olen teille lähetetty luotettava lähettiläs. Pelätkää Jumalaa ja totelkaa minua. En minä pyydä teiltä tästä palkkaa. Palkitsemiseni kuuluu maailman Herralle. Jätettäisiinkö teidät rauhassa nauttimaan puutarhoista ja lähteistä, pelloista ja palmuista hienoine kukintoineen, kovertamaan hyvinvoivina huoneita vuoriin? pelätkää Jumalaa ja totelkaa minua. Älkääkä totelko niiden kevytmielisten käskyjä, jotka aiheuttavat tuhoa maassa, eivätkä tee hyvää. He vastasivat, sinut on varmasti noiduttu. Olethan sinä samanlainen kuin mekin. Tuo meille merkki, jos puhut totta. Salih vastasi, tässä teille on kamelin tamma. on se juoda vuoropäivin teidän kanssanne. Älkää tehkö sille pahaa, ettei ankaran päivän rangaistus kohtaisi teitä mutta he teurastivat sen ja joutuivat sitä katumaan. Rangaistus kohtasi heitä. Tässä on merkki, mutta useimmat heistä eivät usko. Herrasi on mahtava, armelias. Lootin kansa kielsi lähettiläänsä, kun heidän veljensä Loot sanoi heille. Pelätkää Jumalaa. Minä olen teille lähetetty luotettava lähettiläs. Pelätkää Jumalaa ja totelkaa minua. En minä pyydä teiltä tästä palkkaa, palkitsemiseni kuuluu maailman herralle. Yhdyttekö te kaikkiin miehen puoliin maailmassa, mutta hylkäätte ne, jotka Jumala on luonut teille puolisoiksi. Te olette syntisiä. He vastasivat, jos et lopeta loot, sinut ajetaan pois. Loot vastasi, tekonne inhottavat minua. Herrani, pelastan minut ja perheeni heidän teoiltaan. Me pelastimme hänet ja koko hänen perheensä, paitsi vanhaa naista, joka jäi menneiden joukkoon. Sitten me tuhosimme muut ja annoimme sateen ryöpytä heidän päälleen. Varoitettu ja kohdannut sade oli kauhea. Tässä on merkki, mutta useimmat heistä eivät usko. Herrasi on mahtava. Armelias. Aikan väki kielsi lähettiläänsä, kun Shuaib sanoi heille. Pelätkää Jumalaa. Minä olen teille lähetetty luotettava lähettiläs. Pelätkää Jumalaa ja totelkaa minua. En minä pyydä teiltä tästä palkkaa. Palkitsemiseni kuuluu maailman herralle. Antakaa mitta täytänä, älkää aiheuttako tappiota toiselle, vaan käyttäkää oikeita punnuksia. Älkää kavaltako ihmisiltä heille kuuluvaa omaisuutta, älkääkä kulkeko maassa turmiota tehden. Pelätkää häntä, joka loi teidät ja aikaisemmat sukupolvet. He vastasivat, sinut on noiduttu, sinähän olet vain kaltaisemme ihminen. Meidän mielestämme sinä valehtelet. Jos puhut totta, anna taivaan pudota kappaleina meidän päällemme. Shuaib vastasi. Herrani tietää parhaiten, mitä te teette. Mutta he kielsivät hänet, ja pimeyden päivän rangaistus kohtasi heitä. Se oli ankaran päivän rangaistus. Tässä on merkki, mutta useimmat heistä eivät usko. Herrasi on mahtava, armelias. Maailman Herra on tämän lähettänyt ja sen on tuonut uskollinen henki sinun sydämeesi, jotta varoittaisit selkeällä arabian kielellä. Se on myös aikaisempien ihmisten kirjoissa. Eikö heille riittänyt merkiksi se, että israelilaisten oppineet tunsivat sen? Jos lähettäisimme sen jollekulle vierasmaalaiselle ja hän lukisi sitä heille, he eivät uskoisi. Näin me olemme vieneet sen syntisten sydämeen, mutta eivät he usko siihen ennen kuin näkevät, tuskallisen rangaistuksen, joka kohtaa heidät yllättäen, eivätkä he huomaa sitä edeltä. He sanovat, onko meille annettu lykkäystä? Rangaistustaanko he haluavat kiirehtiä? Mitä arvelet? Jos annamme heidän nauttia elämästään vuosia ja sitten se, millä heitä on uhattu, kohtaa heitä. Mitä heitä silloin hyödyttää se, että heidän on annettu nauttia? Me emme ole tuhonneet yhtään kaupunkia ennen kuin sille on tullut varoittaja ja muistutus. Emme me ole tehneet vääryyttä. Eivät paholaiset tuot tätä koraania. Ei niiden sopisi tehdä niin, eivätkä ne siihen pystyisikään. Niitä on estetty kuuntelemasta salaa. Älä rukoile Jumalan lisäksi muita jumalia, ettei sinua rangaistaisi. Varoita lähintä sukuasi ja levitä siipesi niiden uskovien ylle, jotka seuraavat sinua. Jos uskottomat eivät tottele sinua, sano, minä sanoudun irti siitä, mitä te teette. Luota mahtavaan armeliaaseen, joka näkee sinut, kun nouset ja kun kuljet kumartavien joukossa. Hän on kuuleva, tietävä. Kerronko, kenelle paholaiset tuovat viestäjään? Ne tuovat niitä valehteleville syntisille, jotka kallistavat paholaisille korvansa, vaikka useimmat niistä valehtelevat. Harhaantuneet seuraavat runoilijoita. Etkö näe, kuinka he vaeltelevat joen uomissa ja sanovat sellaista, mitä eivät tee, paitsi ne, jotka uskovat, tekevät hyviä töitä, muistavat usein Jumalaa ja puolustautuvat vasta, kun heille on tehty vääryyttä? väärintekijät saavat kyllä tietää, mille tielle ovat kääntyneet. 27. Muurahaisten suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. T.S. Nämä ovat Koraanin ja selkeän kirjan jakeita johdatukseksi ja ilosanomaksi uskoville, jotka pitävät rukouksensa, antavat almuja ja uskovat varmasti tuon puoleiseen. Niiden teot, jotka eivät usko tuon puoleiseen, me olemme saaneet näyttämään heistä itsestään kauniilta, ja he kulkevat eksyksissä. Heitä odottaa ankara rangaistus, ja tuon puoleisessa he joutuvat perikatoon. Viisas tietävä on antanut sinulle korraanin. Mooses sanoi perheelleen, minä näin tulen, käyn katsomassa mikä se on, ja tuon teille kipinän, jotta te voisitte lämmitellä. Kun Mooses tuli sen luo, hän kuuli äänen. Siunattu hän, joka on tässä tulessa ja se, joka on tulen äärellä, ylistys Jumalalle maailman herralle. Mooses, minä olen Jumala, mahtava, viisas, heitä sauvasi. Kun Mooses näki sauvan alkavan liikkua ikään kuin se olisi jinni, hän juoksi pakoon taakseen katsomatta. Ääni sanoi, Mooses älä pelkää, Lähettiläiden ei tarvitse pelätä luonani, vaan ainoastaan sen, joka on tehnyt vääryyttä. Mutta jos pahantekijä tekee parannuksen, tietäköön, että minä olen anteeksi antava, armelias. Vie kätesi paidan sisään, niin se tulee esille valkoisena ilman, että siinä on mitään vikaa. Tämä oli yksi Faaraolle ja hänen kansalleen annetuista yhdeksästä merkistä. He olivat syntisiä ihmisiä. Kun he omin silvin näkivät merkkimme, he sanoivat – tämä on selvää taikuutta. Niin he kielsivät ne vääryyttään ja korskeuttaan, vaikka olivat itse vakuuttuneita niistä. Katso, kuinka syntisten kävi. Davidille ja Salomolle me annoimme tiedon ja he sanoivat, kunnia Jumalalle, joka valitsi meidät monista uskovista palvelijoistaan. Salomo peri Daavidin ja sanoi, ihmiset, meille on opetettu lintujen kieltä ja me olemme saaneet kaikkea. Tämä on ilmeinen armo. Salomon joukot, jinnit, ihmiset ja linnut koottiin taistelujärjestykseen. Kun ne tulivat muurahaisten laaksoon, eräs muurahainen sanoi. Muurahaiset, menkäämme pesimme, etteivät Salomo ja hänen joukkonsa huomaamattaan tallaisi meitä. Salomo hymyili, nauroi sen puheelle ja sanoi. Herrani, auta minua olemaan kiitollinen sinulle armosta, jota olet osoittanut minulle ja vanhemmilleni, ja tekemään hurskaita töitä, jotka miellyttävät sinua. Päästän minut armossasi hurskaiden palvelijoittesi joukkoon. Hän tarkasti lintujen luvun ja kysyi. Miksi en löydä harja lintua? Onko se jäänyt pois? Minä surmaan sen tai rankaisen sitä ankarasti, ellei se tuo minulle selkeää selitystä poissaolostaan. Harjalintu ei viipynyt kauan. Se sanoi tullessaan. Olen nähnyt jotakin, mitä sinä et ole koskaan nähnyt. Tuon sinulle varmoja tietoja saavasta. Näin, että sitä hallitsee nainen, joka on saanut kaikkea ja jolla on mahtava valtaistuin. Hänen kansansa näin kumartavan aurinkoa Jumalan sijasta, ja saatana on saanut heidän tekonsa näyttämään heistä hyviltä ja käännyttänyt heidät syrjään, eivätkä he kulje oikealla tiellä. He eivät kumarra Jumalaa, joka tuo taivaan ja maan salaisuudet esille ja tietää, minkä te kätkette ja minkä tuotte julki. Ei ole muuta Jumalaa kuin hän, mahtavan valtaistuimen Herra. Salomo sanoi, saamme nähdä, puhutko totta vai valehteletko. Viettämä kirjeeni heille, käänny sitten pois heidän luotaan ja kuuntele, kuinka he vastaavat. Saaban kuningatar sanoi, Neuvonantajani, minä olen saanut jalon kirjeen. Se on Salomolta ja kuuluu näin. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Älkää olko ylpeitä minua kohtaan, vaan tulkaa alistuvina luokseni. Saban kuningatar jatkoi. Neuvonantajani, neuvokaa minua, sillä minä en päätä mitään ilman teitä. He vastasivat. Me olemme mahtavia ja kovin voimakkaita. Mietit tarkoin, mitä käsket. Saaban kuningatar sanoi. Kun kuninkaat marssivat kaupunkiin, he aiheuttavat siellä tuhoa ja tekevät sen mahtimiehistä alhaisia. Tämä on heidän tapansa. Minä lähetän heille lahjoja ja jään odottamaan, minkä vastauksen lähettilääni tuovat. Kun viestintuoja tuli Salomon luo, tämä kysyi. Tarjoatteko te minulle omaisuutta, vaikka se, mitä Jumala on antanut minulle, on parempaa kuin se, mitä te tarjoatte? Ei, teidän lahjanne ilahduttavat vain teitä itseänne. Palaa heidän luokseen. Me marssimme heitä vastaan sellaisen armeijan kanssa, jota he eivät voi torjua, ja ajamme heidät pois maastaan nöyrinä ja alhaisina. Salomo sanoi, neuvonantajani, kuka teistä toisi minulle hänen valtaistuimensa ennen kuin he tulevat alistuvina luokseni? Muuan jinneistä vastasi, minä tuon sen sinulle ennen kuin ehdit edes nousta paikaltasi. Minä olen luotettava ja kykenevä siihen. Se, jolla oli tieto kirjasta, sanoi. Minä tuon sen sinulle ennen kuin ehdit edes räpäyttää silmäsi. Kun Salomo näki valtaistuimen edessään, hän sanoi. Tämä on herrani armo, jolla hän koettelee, olenko kiitollinen vai kiittämätön. Joka on kiitollinen, on sitä omaksi edukseen, ja joka on kiittämätön tietäköön, että herrani on vauras, jalo. Salomo käski. Muuttakaa hänen valtaistuimensa toisen näköiseksi, niin saamme tietää, osuuko hän oikeaan vai onko hän erehtyvien joukossa. Kun Saaban kuningatar saapui, häneltä kysyttiin, onko valtaistuimesi tällainen? Hän vastasi. Tämähän on aivan kuin se. Meille oli annettu tieto jo ennen häntä ja me olimme alistuvia. Häntä esti se, että hän palvoi muita jumalia yhden jumalan sijasta. Hän kuului uskottomaan kansaan. Hänelle sanottiin, käy sisään palatsiin. Kun hän katsoi sitä, hän luuli sitä vedeksi ja paljasti säärensä. Salomo sanoi hänelle, se on palatsi, joka on vain katettu lasilla. Saaban kuningatar huudahti, herrani, minä olen tehnyt väärin. Nyt alistun yhdessä Salomon kanssa Jumalalle, maailman herralle. Tamurilaisten luomme lähetimme heidän veljensä Salihin. Palvokaa Jumalaa. He jakaantuivat kahdeksi kiisteleväksi joukoksi. Salih kysyi. Kansani, miksi te haluatte kiirehtiä pahaa tulemaan ennen hyvää? Miksi ette pyydä anteeksi Jumalalta, jotta teitä ehkä armahdettaisiin? He vastasivat. Me pidämme sinua ja niitä, jotka ovat kanssasi, huonona enteenä. Salih sanoi, teidän enteenne ovat Jumalan hallussa. Teitä vain koetellaan. Kaupungissa oli yhdeksän miestä, jotka aiheuttivat tuhoa maassa, eivätkä tehneet hyvää. He sanoivat, vannokaamme toisillemme Jumalan kautta, että hyökkäämme yöllä hänen ja hänen perheensä kimppuun, ja sitten sanomme hänen sukulaisilleen, ettemme tiedä mitään heidän kuolemastaan, ja että olemme vilpittömiä. He punoivat juoniaan, mutta mekin punoimme juoniamme heidän tietämättään. Katso, mihin heidän juonensa johti. Me tuhosimme heidät ja koko heidän kansansa. Heidän talonsa jäivät autioiksi, koska he tekivät väärin. Tässä on merkki ihmisille, jotka tietävät. Me pelastimme ne, jotka uskoivat ja olivat hurskaita. Mainitsen myös Loot, joka sanoi kansalleen, Ryhdyttekö te siveettömyyteen, vaikka tiedätte? Yhdyttekö te himoissanne miehiin naisten sijasta? Te olette tietämättömiä.